siinä on vähän kääntynyt hullunkurisesti toi vanha bussipysäkin merkki, vaikkei tässä kyllä minun tietääkseni bussit on pysähtynyt enää vuosia. Saakka joku korjata, jos on väärässä. Ollaan vääntynyt tai joku kääntänyt se. Tuolla on sitten toinen tonnepano, mutta sekin on tollain aika erikoisesti kääntynyt mettään päin. Joo, eli jos nyt selostusta tarvii sanoa, niin tässä on Vessarin tie kyseessä ja mä tossa kävin katselemassa yhtä lääkettä ja näköjään löysinkin se. Vesi ei ainakaan maistunut yhtään mutaselle, se olisi kylmää ja yleisvaikutelmaltaan kiirakasta. Siitä lähti sitten heti semmonen selkeä ajoura mettään päin. Oikeastaan se ajoura alkoi minun mielessä pikkasen aikaisin, mutta se on kai siksi pikkasen eri lailla, ettei tulisi sitä, että kaksi karttamerkkiä on päällekkäin. Vai miten se oli? Tästä on näyttää tuota 2.77. Mut se olisi se, kun minä kävein tonne. Nyt tässä sitten on tää kävelymatkaa takaisinpäin. Tää tosta lähtee puhelinpiuhat tonne taloon, mikä tossa. Ja mukava aurinkoinen sää. Jopa pikkasen hiostava. Tää riippuu miten hiostava määritellään. Mulla on noita Rexal-pastilleja mukana pötköllinen. Mutta minä olen tuossa napsinut, niin saa ilmistä polttoainetta siitä sitten. Oikeastaan hyvä, että niitä on minusta. Ja se. Näissä on niinku pikkasen paremman makuinen erilainen koostumus näissä kyllä minun mielestä kun jo makuusakin perusteella kun niissä niin sanotuissa samankaltaisissa siripiri missä glukoosipastilleissa joita minä samankaltaisissa pakkauksissa on jokseenkin samannäköisiä, mutta niissä on se ero. Jos niinku vetää sen naamaa kerrasta Rexal-pastilleja, niin sivuvaikutuksena siinä tulee semmonen sain niinku iskä, sitä voisi kuvailla vähän niinku semmonen, että tulee niinku jokseenkin tarmokas olo. Sen sijaan jos siripiriä rehtyy syömään koko pötköllisen, niin ainakin minun kohdalla alkaa ja hemmetisti väsyttää ja sitten niin siinä tulee niinku semmonen sokerihumalaa muistuttava piirre, joka itse asiassa on taipunut vähän tää tolppa. Töytässä kai sitä joku semmonen hautauskone.
tällä Vessarin tielläkin oma numeronsa, mutta noita viisinumeroisia tiennumeroita ei merkitä mihinkään, että ne näkyy vaan jossain papereilla korkeintaan. Mä en tiedä, onko se muuttunut tämän tien numero siitä, mikä se on yhdessä ikivanhassa kartassa ajalta ennen kuin minä synnyin. 80-luvun alkupuolella olen tosiaan syntynyt. Kivasti tässä kyllä tulee tätä kävelyä. Tossa kun näkyy toi tommonen kohta, niin tommonen tossa puhelin, johon runkolinjassa, niin se oli tosta yhteen aikaa. Yhtenä vuonna se meni siitä poikki. Mulla on kai siitä jotain ikivanhoja kuvia, kun tietäis missä. No, ei sit toiminut enää puhelin, lankalinjat tai mitkään motukat, siis laajakaistalinjat, kuparilinjat. Täällä kun ei ole valokuituverkkoa, ei ole paikallinen puhelinyhtiö niitä PHPO niitä sanoo, ettei ole valitettavasti tänne Viesosta runkoverkkoa. Mut sais kyllä nää tämmöset puhelinjuhat laittaa niinku maalle, että ei kävisi niinku joskus käy tossa, että jos se nyt näkyy siinä, näkyy se, että tuo on niinku tollaan menny tosta poikki ja se on sit liitetty yhteen. Se on joku rekka tai vastaava korkea kuormuri, joka oli puita tuossa ilmeisesti hakiessa, niin vetänyt poikki. En tiedä sit oliko se huomannut se kuski sitä. Se ei ole minun tiedossani valitettavasti. Tuolla oli yksi semmonen kohta, missä oli niinku toi puhelinjohto niin mennyt sillä, että se oli irronnut kannattimesta. No niin, siitä kyllä se on sen kuva. Tuo sama linja, mikä tuossa kulkee ja kohta yhtyy tuohon pylvääseen tuolla. Tuossa on se maakaapeli. Joo, eipä muuta. Jatketaan harjoituksia.